Siinäpä sitä olisi herkkujen herkkua, savustettua kirjolohta. Mä itse henkilökohtaisesti tykkään kyllä kalaa syödä. Ja kalassa on, tai niinku kala on terveellistä. Ai jai. Thumbs up savustetulle kirjolohelle aivan ehdottomasti. Tämä on niin hyvä, että niin hyvä, ettei sanotuksi saa. Ai ai. Aha. Siellä on rokilla vähän asiaa. Ei tuntemattomat. Tai tuntemattomat henkilöt eikä kutsumattomat vieraat tule käymään. Se on ihan varma asia. Jees. Tämmöinen pikainen lauantain iltapala video. Me like. Joo. Hyvää lauantai-ilan jatkoa kaikille. Ruokasuussa ei saisi puhua. Anteeksi. Ja näkemiin.